In today's episode of Railers Play, we talk about future-proof communities and critical infrastructure. How to secure critical infrastructure in the whole of Finland. How fragile is modern society? How do different actors cooperate on critical infrastructure? Minä olen Peter Nyman ja isännöin Railers Playtä Suomessa. Tänään keskustelemme hyvin ajankohtaisesta asiasta, eli kriittisestä infrasta osana turvallista ja toimivaa yhteiskuntaa. Täällä studiossa vieraanani on Telia Towers Finlandin toimitusjohtaja Tuomo Kokkila. Telia Towers rakentaa ja ylläpitää mastoja, pylväitä ja niihin liittyviä laitetiloja ympäri Pohjoismaita sekä kaupunkeihin että maaseudulle. Tuomo, mitä sinun mielestäsi tarkoittaa kriittinen infra ja mikä tekee siitä nimenomaan niin kuin kriittisen? Kriittisellä infralla tarkoitetaan semmoisia rakenteita ja palveluita, jotka on keskeisiä yhteiskunnan elintärkeiden toimintojen kannalta. Tämmöisiä on esimerkiksi energia, vesihuolto ja tietoliikenneverkot. Yritys voi olla huoltovarmuuden kannalta kriittinen myös siksi, että se tarjoaa palveluita muille kriittisille toiminnoille. Ja Telia Towers Finland mastoyhtiönä tarjoaa palveluita tietoliikenneverkoille, joilla sitten taas puolestaan tuotetaan palveluita lähestulkoon kaikille muille kriittisille toiminnoille. Ja me ollaan sitä kautta osa kriittisen infrastruktuurin tuotantoketjua. Eli tärkeässä roolissa. He toimivien ja entistä laadukkaampien datayhteyksien merkitys on totta kai kasvanut viime vuosina, kuten tiedämme. Niin miksi toimivat viestintäyhteydet kaikkialla Suomessa niin kaupungeissa kuin maaseudullakin ovat yhteiskunnan toiminnan kannalta niin keskeisen tärkeitä? Koko yhteiskunnan toiminta on digitalisaation myötä entistä riippuvaisempi tietoliikenneverkkojen toiminnasta. Ja herkempi myös totta kai. Kyllä. Ja asiointi tänä päivänä tapahtuu verkossa enenevässä määrin sekä julkisen sektorin puolella että yksityisissä yrityksissä. Ja Suomi on mobiilimaa. Me ollaan edelläkävijä mobiiliverkoissa ja mobiilipalveluissa. Ja tänä päivänä lähestulkoon kaiken asioinnin voi tehdä kännykän kautta, mobiiliverkon kautta. Ja tämän mahdollistaa uudet verkkoteknologiat 4G ja 5G, joissa on nyt sitten riittävä määrä kapasiteettia tämmöisten palveluiden toteuttamiseen. Nyt semmoinen viime vuosien trendi on ollut etätyö. Koronapandemian myötä otettiin iso digiloikka, kun yhtäkkiä työt tehtiinkin kotoa käsin. Ja etätyöt vaatii hyvät tietoliikenneyhteydet toimijakseen. Esimerkiksi videoneuvottelu, Teams, Zoom-sovellukset, niin ne vaatii riittävästi kaistaa, että videokuva menee molempiin suuntiin. Teetkö paljon etänä muuten itse edelleen? En tee kovin paljon etänä itse, että mä olen konttorilla kyllä hyvin paljon. Mutta toki käytän videoneuvottelupalveluita säännöllisesti sitten muuten. Totta kai se tekniikka kehittyy korona-aikana, kannattaa hyödyntää jatkossakin. Mutta hei, siitä herkkyydestä puheen, kun kaikki nyt toimii ikään kuin, voisi sanoa, yhdellä uudella teknologisella ulottuvuudella, niin kuinka haavoittuvainen moderni yhteiskunta mielestäsi sitten on? No totta kai nyt kun kaikki toimii verkon kautta, niin se edellyttää sitten myös verkolta sitä, että niiden täytyy olla toimivia. Ja verkot rakennetaan siten, että ne on mahdollisimman hyvin häiriöitä sietäviä. Niitä varmennetaan monella eri tavalla ja monella eri tasolla. Ja kuitenkin häiriöitä silloin tällöin sattuu, niin verkot myös toteutetaan sillä tavalla, että niistä häiriöistä pystyy tähän toipumaan mahdollisimman nopeasti. Ja että niiden vaikutus on mahdollisimman alueellinen. Niitä ei synny sitä mielikuvaa, että kaikki munat on liiaksi niin kuin yhdessä korissa kuitenkaan. Joo, ei. Ja sittenhän meillähän on useita operaattoreita Suomessa, mikä sitten edelleen edesauttaa tilannetta. Ja ehkä vielä voisin nostaa sen, että hyvin toimivat yhteydet parantaa sitten myös kuntien elinvoimaisuutta. On vaikea houkutella asukkaita, jos yhteydet on huonoja ja ne ei esimerkiksi mahdollista hyviä etätyön tekemismahdollisuuksia. Että se on kuntien kannalta äärimmäisen tärkeää, että yhteydet toimii. Ja myös turvallisuus on toinen juttu. Hätäpuhelut ja myös poliisi- ja pelastuslaitoksen käyttämä viranomaisverkko perustuu mobiilipalveluihin.
Jo vaikka vähän niin kuin yksi ulotteisessa todellisuudessa ollaan, mutta kun puhuit siitä, että on näitä vaihtoehtoja vastaavaa, niin totta kai kestävä infrastruktuuri vaatii myös varmaan tosi laajalaista yhteistyötä eri yhteiskunnan toimijoiden kesken. Niin verkko-operaattorit, yritykset ja julkinen sektori, millä tavalla sinä näet, että ne tekevät yhteistyötä juuri tällaisen niin kuin resilientin infran rakentamisessa Suomessa? Kestävän ja myös tehokkaan infran rakentamisessa on keskeisen tärkeää, että nämä eri tahot tekee tiivistä yhteistyötä. Ja siellä on tosiaan viranomaiset, kunnat, mobiilioperaattorit, masto-operaattorit ja sitten on iso joukko alihankkijayrityksiä, jotka tekee töitä muun muassa ylläpitoon ja rakentamiseen liittyvissä kysymyksissä. Ja Suomeen on vuosien varrella muotoutunut tosi hyvin toimiva ekosysteemi. Että yhteistyö toimii siis kaikkien näiden tekijöiden välillä? Yhteistyö toimii, mä väittäisin tänä päivänä varsin hyvin näiden. Ja tämä ekosysteemi on nyt jo vuosikymmeniä muotoutunut semmoiseksi, että se toimii hyvin. Ja esimerkiksi viranomaisten rooli on määrittää verkon toiminnalle teknisiä vaatimuksia. Voitko antaa esimerkin siitä? Onko se, liittyykö se alueellisiin asioihin vai mihin nämä raamitukset liittyvät? No, mä voisin antaa esimerkin mastopuolelta ja mobiiliverkkopuolelta nyt sitten ennen kaikkea. Esimerkiksi se, että miten kauan tukiaseman on pysyttävä toiminnassa sähkökatkon sattuessa varavoimajärjestelmien avulla. Ja tämän vaatimuksen takia esimerkiksi Telia Towers Finlandilla on kaikissa mastokohteissa varavoimalaitteisto asennettuna sähkökatkojen varalta. Teknisen suunnittelu- ja konsultointialan rooli kaikessa tässä, niin miten kuvailisit sitä? No, siellä on tosiaan iso joukko alihankkijayrityksiä, joita käytetään ylläpitotehtävissä ja maston rakentamisessa. Ja niiden merkitys on aivan keskeinen. Ja esimerkiksi Railers tekee Telia Towers Finlandille maanhankintaan, luvittamiseen ja asiakashallintaan liittyviä tehtäviä. Ja sen rooli on itse asiassa hyvin keskeinen tässä meidän tekemisessä. Ehkä vielä yksi asia, minkä mä haluaisin nostaa tuosta yhteistyöstä, niin on yhteiskäyttö, infran yhteiskäyttö, joka on nimenomaan Suomessa hyvin korkealla tasolla verrattuna monen muuhun maahan kansainvälisesti. Eli täällä on pitkät perinteet ja vakiintuneet käytännöt sille, että infraa käytetään yhdessä. Mobiiliverkkopuolessa tarkoittaa sitä, että useat operaattorit asentaa tukiasemalaitteensa samoihin mastoihin ja samoihin laitetiloihin. Tämä on paitsi kustannustehokas, niin myös ekologinen tapa rakentaa verkkoa. Kaikki hyötyy siitä. Siinä on vähän tämmöistä talkoohengen Suomen perintöä ehkä myös. Kyllä, siinä on nimenomaan sitä. Se on oikeastaan siitä lähtien, kun täällä on ollut useampi mobiilioperaattori kaupallisesti, niin on pystytty järkevästi sopimaan operaattoreiden kesken tämmöistä toimintatavasta. Suomi on iso maa ja harvaan asuttu maa. Täällä on kuitenkin kattava verkko ja edulliset hinnat. Ja mä väitän, että yhteiskäyttö on aika iso osa sitä, että tähän on päästy. Ja tästä harvaa asutusta maasta puheen, kun viittasi aikaisemmin myös siihen viranomaisten rajauksiin tai vaatimuksiin siitä, miten systeemien pitäisi toimia, niin tätä juuri itse asiassa vähän tässä ajoin takaa. Jos miettii, että tuo kriittinen infrastruktuuri, jotta se pysyisi toimintakykyisenä ja kestävänä myös niillä haja-asutusalueilla, niin tai sitten miksei näissä ikääntyvissä muuttotappiokunnissa, joka on todellisuutta Suomessa myös, niin niissä rajallisempien resurssien todellisuudessa, niin miten tämä varmistetaan? Kattava peittoalue on osa mobiilioperaattoreiden palvelulupausta. Asiakkaat edellyttää, että mobiiliverkko ja palvelut toimii myös muualla kuin oman asuinalueen alueella, esimerkiksi mökillä tai matkoilla ollessa. Jo lähtökohtaisesti tämän takia niin operaattorit rakentaa verkot kattavasti. Mutta lisäksi on sitten mobiilioperaattoreiden toimiluvissa peittoalueen velvoitteita väestöpeittoon ja maantieteelliseen peittoon liittyen. Ja ne on Suomessa hyvin kattavia. Et voi liikkua käytännössä melkein missä päin tahansa Suomea ja periaatteessa pitäisi yhteyksien toimia. Kyllä joo, nämä peittoalueen velvoitteet takaa sen, että palvelut toimii kaikkialla.
Ja ehkä vielä tuosta yhteiskäytössä sitten lisäisin tuohon, että nimenomaan haja-asutusalueella yhteiskäyttö edesauttaa tilannetta, koska mobiilioperaattorit pystyy hyödyntämään yhteisiä mastoja, ja kunkin tarvitsee rakentaa haja-asutusalueella omaansa. Ja puhut myös tästä kestävästä kehityksestä, tai mainitsit sen, ja nimenomaan ilmastonmuutos ja luonnonvarojen resurssien rajallisuus, niin sano vielä muutamalla sanalla kestävän infrastruktuurin rakentamisesta juuri suhteessa tähän kestävän kehityksen näkökulmaan. No jälleen kerran mä nostan tuon yhteiskäytön, joka on ekologinen tapa. Sen sijaan, että operaattorit rakentaisivat kukin oman maston ja omat laitetilat, niin pystyy hyödyntämään yhteistä infraa. Se on ennen kaikkea niin kuin kestävää rakentamista, kestävää verkon tekemistä. Materiaalimielessä mastot rakennetaan teräksestä ja betonista, ja me seurataan näiden materiaalien tuotantomenetelmien kehittymistä ympäristöystävällisempään suuntaan. Otetaan innovaatioita käyttöön aina silloin, kun se on mahdollista. Ja tuleeko niitä paljon, innovaatioita? No se on hidasta. Tämä on pitkäjänteistä toimintaa, mutta aina kun tämmöisiä innovaatioita syntyy, niin me pyrimme sitten hyödyntämään niitä. Lisäksi silloin, kun mastoja puretaan tai laitteita puretaan, niin me kierrätämme kaiken purkumateriaalin ja pyrimme myös uusio käyttämään aina tilanteen mukaan, niin esimerkiksi purettavia pylväitä. Jollakin alueella saattaa riittää pienempi pylväs kuin jollakin toisella ja silloin saattaa uusio käyttää. Myös sähkön osalta me käytämme ainoastaan uusiutuvista energialähteistä tuotettua sähköä. Hei, jos tilanne noin yleisesti näyttää, tai ilmeisesti näyttää hyvältä, siltä ainakin kuulostaa, niin onko mitään haasteita, jos miettii tämän kestävän infrastruktuurin kehittämistä, ja nimenomaan Suomessa erityisesti näiden digitaalisten viestintäverkkojen osalta, niin mitkä ovat ne päällimmäiset haasteet? Koska varmaan jotain haasteita on. Haasteita on, toki haasteita on paljonkin, mutta mastojen rakentaminen lähtee aina mobiilioperaattorin tunnistamasta tarpeesta parantaa alueen yhteyksiä. Ja vaikka meillä on kattavat verkot tänä päivänä, uusia mastoja tarvitaan uusien asuinalueiden takia ja myös verkon tihentämiseen sen takia, että kapasiteettitarpeet kasvaa. Ja tosiaan niin mobiilioperaattori aina sitten määrittää sen tarpeen, että jos tarvitaan uusia tuukareita jonnekin. Ennen kuin mastoa päästään rakentamaan, niin me tarvitaan sille maa-alue ja me tarvitsemme rakennusluvat sille mastolle. Ja kohta mainitsit luvituksen. Tiedä, että muillakin aloilla se koetaan haasteeksi. Onko sama teillä myös? Joo, kyllä luvituksen hitaus on yksi haaste. Että sillä mastolla tosiaan on tarve parantaa sen alueen yhteyksiä ja luvitusprosessit on usein hitaita. Eli pitäisi saada nopeutettua niitä. Joo, joten saattaa olla, että asukkaat joutuu kärsimään huonoista yhteyksistä pitkään sen takia, että luvitusprosessi kestää tai maa-alueen hankinta kestää pitkään. Ja joissakin tapauksissa maa-alue saattaa olla niin kallis, että maston rakentaminen ei ole enää kannattavaa ja silloin alue saattaa jäädä kokonaan ilman tarvittavia yhteyksiä. Hei, jos miettii näitä uusia mahdollisuuksia, eli teknologiset innovaatiot, tekoäly, automaatio, robotisaatio, niin onko niistä kuinka paljon hyötyä, jos miettii verkkojen käyttövarmuutta ja elinkaaren hallintaa? Mitä odotat niiltä? Meillä on Telia Towers Finlandilla 3800 mastoa ympäri Suomen, ja ne on usein syrjässä paikoissa. Kullekin mastolle toimintavarmuuden ylläpitämiseksi meillä on säännöllinen huoltoohjelma. Ja tämä tarkoittaa paljon huoltokäyntejä, paljon ajoa. Ja me ollaan nyt etämonitorointia lisätty ja etämonitoroinnin avulla pystytään järkeistämään huolto-ohjelmia niin, että huoltokäyntöjä ei tarvitse tehdä niin usein. Jos mitään tekoälyä, niin sillä tulee jatkossa olemaan varmaan hyvinkin paljon erilaista käyttöä. Mutta yksi aivan ilmeinen meidän alueella on tekoälyn hyödyntäminen tämmöisten huoltomallien kehittämiseen edelleen, niin että pystytään esimerkiksi ennakoimaan viankorjausta. Me saattaa nähdä etukäteen, että toi laite on ehkä nyt vikaantumassa kohta. Ja ajoittaa huoltokäynnit sitten järkevästi tämän osalta. Eli selvää käytännöllistä hyötyä tuosta jo. Joo, mä näen. Tulee turhia käyntejä siis. Joo, kyllä. Pystytään välttämään turhia käyntejä. Se on myös jälleen kerran niin ekologista. Hei, otan tähän loppuun vielä tällainen klassinen Suomi-kysymys, koska mehän halutaan nähdä itsemme
monissa lajeissa, ykkösenä tai ainakin kärjessä, ja aika pitkään on puhuttu aina siitä, että digitaalisuudessa Suomi olisi kärjessä. Mutta olemmeko niin kärjessä kuin itse ajattelemme? Olemmeko niin kuin digiykkösiä? No, mä en ehkä uskaltaisi sanoa niin, että ollaan maailmassa digiykkösiä, mutta Suomi on edelläkävijä mobiiliverkoissa. Eli kärkiporukassa kuitenkin. Kärkiporukoissa ollaan, ja Suomi on OECD-maiden eniten mobiilidataa käyttävä maa per liittymä. Siellä ollaan ihan kiistatta kärjessä. Eli torilla voidaan tavata ainakin sen suhteen siis. Kyllä, aivan varmasti. Hei, viimeinen kysymys. Miten huolehdimme siitä, että tosiaan Suomi pysyy siellä kärjessä ja jopa parantaa sijoitusta niillä muilla osa-alueilla jatkossakin? Eli kuinka varmistetaan, että ne infraratkaisut pysyvät ajankohtaisina ja toimivina pitkällä aikavälillä? Mastoliiketoiminta on hyvin pitkäjänteistä toimintaa. Maston elinikä on noin 50 vuotta. Ja nyt jos mietitään mobiiliverkkoteknologioita, niin ne vaihtuu suurin piirtein 10 vuoden välein. Eli meidän vanhimmat mastot tänä päivänä on jo palvellut 5 mobiilisukupolvea. Ja jatkossakin niin me teemme meidän investointimme siltä pohjalta, että elinkaari on mahdollisimman pitkä ja että ne tulee palvelemaan myös tulevia mobiiliverkkosukupolvia. Ja pidämme myös huolen siitä, että kaikki operaattorit mahtuvat meidän kohteisiin, eli yhteiskäyttö toteutuu myös jatkossa. Ja näille mastoille, niin kuin sanoin, niin tullaan tarviimaan uusia maa-alueita. Maa-alueiden saaminen mastojen sijoittamiseen täytyy olla järkevää niin, että saadaan järkevillä ehdoilla maa-alueita näihin käyttöihin. Ja lisäksi ehkä mä sitten vielä sanoisin, että lainsäädännön ja sääntelyn täytyy jatkossakin tukea tehokasta ja kestävää infrarakentamista. Tuomo Kokkila, näihin sanoihin ja tunnelmiin on hyvä lopettaa. Kiitos haastattelusta. Kiitos paljon. Ja laita Railers Play seurantaan. Meillä on näkemyksellisiä vieraita ja asiaa muun muassa energiamurroksesta, uudistuvasta teollisuudesta, kestävästä yhteiskunnasta ja oppimisesta.